Okei, hyvää joulukuun 20. päivää. Siis aatto on ihan just täällä. Näin se vaan taas on niinku aika vierähtänyt ja päästään aaton viettoon. Tänään on se päivä, kun minä hankin viimeisetkin joululahjat. Mä taisin uhota jossain vaiheessa, että tänä vuonna lahjojen osto ei jää viimeiselle viikolle. Kelit sen kun paranee. Sataako täällä vettä vai räntää, en tiedä, mutta aivan loskaset nämä tiet ja oi hyvänen aika. Kello on vartin yli 11 ja nyt voi sanoa, että nyt ollaan lahjojenkaan lähellä. Viimeinen lahja vielä hankkimatta ja sit se on siinä. Ja yes, ette ikinä usko. Jes, kaikki lahjat ostettu. Eikä edes jäänyt ihan hirveen viime tinkaan. Tässä nyt kuitenkin vielä useampi päivä aikaa. Mut ennen kaikkea musta tuntuu, että mä löysin kaikille tosi niinku kivat ja sopivat lahjat. Mä oon kotona ja mä oon niin fiiliksissä nyt siitä, että nyt on niinku kaikki lahjat on nyt hommattu. Niin nyt voi vaan niinku alkaa nautiskelemaan tästä joulun lähestymisestä. Ja mä ajattelin, että mä voisin tähän laittaa, mä eilen kuvasin muutaman pätkän, mutta koska mä en tälle päivään nyt sitten tehnyt uutta joulukalenteria, niin mä voisin tähän väliin laittaa nyt niitä pätkiä eiliseltä ja sillä välin mä syön. Yllättäen meidän lumilyhtyarvon tilanne on se, että ei ole tullut kolmatta lentokonetta, ei ole tullut kolmatta autoa. Oto on mun peikonlehtireppona. Mä oon niinku yrittänyt parhaani mukaan sitä kastella oikealla tavalla, mutta mitä tälle tapahtuu? Miksi tää näyttää tältä? Mä oon kastellut sitä nyt kuitenkin liikaa vai liian vähäisen? Tämä laatikko oli siellä pyykkikaapissa, missä oli pesuaineet ja ajatelkaa siis, mä oon säilyttänyt näin isossa laatikossa, joka on ärsyttänyt mua siellä pyykkikaapissa, kun se on vielä nyt tilani ikuisuuden, vaikka ne olisi mahtunut tämmöiseen pikku laatikkoon, mitä mä tästä laatikosta tarviin. Nyt ne on järjestelty tonne ja sit seuraavaksi mä ajattelen, että mä alan... Niin on, anna olla ne siellä. Nellan parit housut kaipaa vähän fiksaamista, niin. Ensimmäisistä housuista on lähtenyt naru vaan tuolta lahkeesta. Niin mä laitan sen sinne. Kato! Pujotan paikalleen. Joo, se on sitä tarranaa. Sitten on nämä toiset housut. Kun me siivottiin Nellan vaatelaatikot, niin täällä on yhdet tämmöiset farkut. Ne onkin jo vanhat. Ja täältä on tää lahjerikki ja nämä on siis Kiijalle, Nellalle ihan liian pitkät, niin vaikka nämä lahkeet pätkäsis tästä tämän rikkeytyneen yläpuolelta, niin nämä on sit sopivat. Nämä on siis ihan ekstra mega pitkät lahkeet, nämä on niinku mullekin liian pitkät. Yksi asia taas eteenpäin. Nyt on molemmista lahkeista leikattu palat pois ja mä ajattelin, että Nella saa ensin kokeilla näitä housuja ennen kuin mä yritän ommella ja kääntää nämä päät. Mulla pitäisi olla mun mielestä semmonen farkkuneula ompelukoneeseen, niin voisin yrittää ommella sitten vielä nämä äiti lahkeet. Jassoo, parsi taas samalla. Satui huomaamaan, että... Niin onkin. Satui huomaamaan, että täällä lahkeessa oli reikä. Jäänyt varmaan kettinkien väliin, niin korjataanpa tämä parsi kanssa. Ja nyt voisin samalla tämän kauhujen kaapin siivota. Tää on taas päässyt tähän kuntoon.
kävin poikkeuksellisesti nukkumassa päikkärit. Selkeästi verottanut nämä intensiiviset päivät Rassenkaan, kun on tänään ei tullut blogia sen takia, että kun Rasmus oli eilen munkaan kotona ja mä olin Rassenkaan, me leikittiin, me touhuttiin. Enkä halunnut ottaa mitään sitten semmoista niinku stressiäkään siitä, että pitäisi jotain saada tuotettua tänne. Vaikka olisin kyllä halunnut, mutta perhe ensin. Nyt mä ajattelen, että mä alan vähän tämmösiä joulupukin asioita hoitamaan täällä. Joka ikinen joululahja on nyt paketoitu. Yes! Ai vitsi, siis nyt on niinku... Nyt voin sanoa, että nyt jotenkin oma fiilis rentoutui ihan täysin. Oh, kattokaa, mä en näyttänytkään Rasmukselle uue joulupaija. Oli -50%. Tää oli aika hauska. Tässä on tämmösiä pikkusia joulusia kuvia. Rasmus! Rasse! Tupa kahtoo! Kahtoo. Äiti osti sulle uue pyhäpaidan jouluksi. Katsopa mitä kuvia siinä on. Kato. Käs näyttää iskälle. Isi, kato! Mama avasi tämmösen! Ja sit me ollaankin kaupungissa. Me ollaan menossa kirjastoon. Just näkyy tuolla. Palauttaan kirjat ja lainaa jouluajaksi sitten uusia kirjoja. Hyvää huomenta! Mä oon matkalla kampaajalle ja meinasin ensin, että mä näytän vasta huomenna mun uudet hiukset, mutta lähdetään käymään vielä kampaajalle ja lopetetaan sitten vasta tämä päivä. Ihanaa! Täällä on satanut lunta ja nyt on teko puut semmosessa ihanassa valkoisessa lumipeitteessä ja niin kauniin ja joulusen näköistä. Minä oon kotona ja hiukset näyttää, tässä on kyllä niin huono valo mennä. Hiukset näyttää tältä. Mikä siinä on, tähti haro kauheasti tulee kampaajalta, mutta näyttää tältä. Mulla oli toive, että haluan olla vaalea, mutta haluan olla myös tummahiuksinen. Tosi helppo lähteä varmaan siitä toteuttaa, mutta tässä on kivasti elävyyttä nyt tässä tukassa ja on niinku tummempaa, mutta sitten on myös vaaleempaa. Tai on vielä niinku vaalea, mutta on vähän tummempi. Pituudesta lähti paljon pois ja mä tykkään tästä. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän blogin. Nähdään huomenna. Moikka!